Se on se perseäijä. Aha. No niin. Nyt meidän pitäis hyökätä. Mitäs tästä tulee? En tii. Mihin me mennään? Mennään vittu jossakin järjestyksessä. Mennäänkö objektiiveille taas? Mennään objektiiveille. Mä tykkään tosta vasemmasta laajasta itse. Joo, mä oon täällä jo. Siellä mä sitä yhtä saksalaista adminia vedin niitä laatikoitten yli. Makasin siinä ja laatikoitten yli heitin vaan C4-osia. Vittu, siinä oli ammuboksi jaloissa. Saksalainen admini oli vähän vihainen. Täällä ei itseasiassa näy ketään. Ei. Juu, menkää, menkää. Mä jään kattoo tätä. Oota vähän tuolla. Tää yksin juoksi. Täällä on. Meillä on poru. Yks pois. Kattois joku, ettei sieltä siitä välistä. Joo. Urfi, mä oon tuu jeesä sun. Tuolla katolla oli jäänyt, niin. Se on pehmeen. Siellä katolla. Vii vittu, meni ohi. Siinä puskassa, ammuikko? Joo. Varostaa sniperi. Mitä? Mitä? Miten se? Mihin se meni se sniperi? On sulla puskassa vieläkin. Kolme äijää tulee vasta nyt tolle objektiiville. Se on tunti sitten tuohon. Oli sit, man. Oli sit. Niin se puskasniperi nyt meni siin. Joo, on siellä katolla. Niin on. Headshot! Hieno. Rampage, a killing spree. Katolla, katolla on upea. Kuuluu hirvee huuto, saatana. Tuhositteks tänne ekat pommit? Joo. Nice. Joo. Siellä on 27 palaa jäänyt. Oho. Niinku... Mitä? What the fuck? Keskattu kata uudestaan. Onks siellä vielä? Vielä äijää siellä katolla? On, on. Ei oo katolla, mä oon katolla ite. Nice. Täällä on äijää, ehkä... Mä en tiedä Esa, onks ne ylhäällä vai alhaalla? Ylhäällä. Okei, okay. Alhaalla näkyy yksi äijä. Vittu kun mä jäin tohon saatanan paskaan juuri. Vittu kun ne ampui mua saatana. Eiks siihen osu vaan? Hei, hei, miksi kaikki medikit vaan juoksee mun ohi eikä viitti nostaa? That's bullshit, man. Mitä? Mitä vittua? Ne kampui yhden loukauksen vittu puutokille, mä kuolin. Onko tuota helpohon vituus taas? Tää nyt kerrot. Katolla, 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 katolla meidän aseessa. Täällä on sulle joku tää Bull Squad, no hyvee, hyvee. Turpa kiinni. Onks se ylhäällä ne äijät? On. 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 Tulee hakee mua. Joo, mä näen. Täällähän helvetisti mun luona vihuja. No voi jumalauta! Oota. Hyvä. Mun aras surfi sivu, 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 sivu. Juu, mä juoksen karkuun, jos pääsen. Mä lähden tänne vasempaan sivusta. This is crazy, man. Tohtinut. Mä koitan ampua Heimosen äijä. Vittu ku se! No taata. Just liik. Joku sniperikin ampuu josta. Vasemmalla on kaksi. Sniperi. Ja mitä vittua? Mitä tapahtuu mun luodeille? Hyvä. Ihan jees, olen tuksen täällä vastuussa. Vittu, kun menee vaan alhaalta. Mitä se tuu? Aha.
Ahaa. Herran jumala, tuolla on sakkia tuolla vasemmassa laajassa. Täällä on ihan vitus. Juh. Tää jatkampa muhaa pääsee kyllä kyllä sitten toiseen. Mitä? What? Joo! Mistä vitusta nuottuu? Siis miten nää varppaa tollain, että ku ammut luotia, niin vittu yhtäkkiä ne on jossain 5 kilsan päästä siihittämistä. Ei varppaa, kun niillä on pingi juttu. Ja niin mitä tää anti-Hitler? Ei jumalauta, että ne on vitu vaikkien osuu. Joku glitsaa tossa sillalla. Sillä alla on yksi äijä. Sillä on ihan helveti heikko. Yksi pois tosta sillä alta. Multa loppuu panokset, onko ammuksia? Oho. Mullakin loppuu. Tuo äijä. Varo tulee sieltä sintaa pitkin. Kuka mä? Eikö, mä oon joku. Oota, ei mitään. Miks ei tää sukelua? Mitä? Miten se hyppäs tuosta tuon metallin ajaa vitu läpi? Sillä on skillä. Ymmärrä. Ei there is mad skills nyt, Trojolo. Miten toi on mahdollista? Mä en oo ikinä nähty, että jätkä hyppää tuon vitu metallipaskan läpi tolla tavalla. Oisko ammu? No voi jumala auttaa! Hei. Oisko? Hei mo. Ei oo enää. Ei mitään pitää. Mä tarvii oikeesti ammuksia ihan just nyt. Mä tarvisin oikeesti merkkiä just. Kapreet, tulee semmonen flintsi, että sen pää menee alas. Ai jaa! Ja kun se pää on alhaalla, niin se ehtii ottaa sen verran. Oho! Kaks kertaa mangu. Oho, mä ammuin sen ehkä ilman. Tää on supportti vissi. Oh, this is awesome. What the fuck? Täällä on. Vieläks siellä ylhäällä on sakkia vittu? No. Joo. Kuinka kauan ne meinas olla sen? Oho. These epic shots, man. Epic shots. Mua ammutaan. Mä katon kaveri juoksen nostamaan ja quick revivin ja mä ammun sitä jätkeä, että nostettiin sen puolueen. Ihan vituusti nuo jätkät, saatana. Protection. Your team lost. Tulee myös revatessa. Tiedä sitä nimitetään siksi, että ei tule tässä mitään juutalaisia vastaan, kun no päästiin mä pisemmälle kuin nepä.